Mihin näillä kaikilla muutoksilla nyt pyritään? Me pyrimme yhdessä nopeuttamaan päätöksentekoa, saamaan paremmia edellytyksiä, että prosessi on nopea, koska pitkät ajanjaksot, jolloin odotetaan joitain päätöksiä, on varmaan yksi suurimpia vetotekijöitä. Ei ole kenenkään eduksi, että ihmiset joutuvat odottamaan päätöksiä kauan. No, pyritäänkö näillä muutoksilla myös rajoittamaan maahantulijoiden määrää? Onko se ongelma tällä hetkellä? Jo tehdyillä toimenpiteillä olemme myöskin pystyneet antamaan tiettyjä viestiä siitä, että esimerkiksi Irakin turvapaikanhakijoiden määrä on vähentynyt, samoin alaikäisten turvapaikanhakijoiden määrä on vähentynyt. Näillä on ollut selvää vaikutusta. Mutta meidän on nähtävä, että koska Eurooppa on yhteinen alue, se mitä teemme ja muut tekevät vaikuttavat turvapaikanhakijoiden määriin. No, yksi muutos on tämä, että jos turvapaikanhakija ei pysty osoittamaan selkeästi henkilöyttä, niin hän voi työskennellä vasta 6 kuukauden kuluttua. Eikö tämä ole ongelma, koska kotoutuminen on tälläkin hetkellä jo aika iso ongelma? Kotoutumisessa on isoja ongelmia, mutta erityisesti koska meillä ei ole riittävästi paikkoja, ei ole riittävästi resursseja. Ihmiset odottavat pitkään esimerkiksi vastaanottokeskuksissa. Ja tämä koskee henkilöitä, joilla on laillinen oikeus oleskella Suomessa ja he jäävät Suomeen pysyvästi. Nyt kyse on siitä, että yritämme antaa porkkana, että ihminen myötävaikuttaisi henkilöllisyytensä selvittämiseen. No, toinen muutos on tämä, että iän määritys kirjattaisiin lakiin. Minkä takia? Koska testit ovat epäluotettavia. Tämä kirjataan, koska on hyvä, että on suurempi oikeusvarmuus. Myöskin ihmisoikeusjärjestöt ovat peräänkuuluttaneet, että olisi hyvä, että on laissa säädöksiä oikeuksista ja velvollisuuksista. Ja pitää huomata myöskin, että se on niiden suojaksi, jotka todella ovat alaikäisiä, niin me tiedämme, ketkä he ovat ja heille kohdistetaan ne perheenomaiset toimenpiteet. No, kunnat ovat tällä hetkellä ongelmissa ja he eivät haluaisi ottaa vastaan näitä maahantulijoita ja myös pääministeri on sanonut, että sen ei pitäisi olla velvollisuus. Mitä vastaatte tähän? Kyse on siitä, että kiintiöpakolaisista, joista olen puhunut, se on yhteinen ulkopolitiikkamme, velvollisuutemme ja vastuumme ja viesti YK-järjestelmään on epäuskottavaa, että toisaalta lupaamme YKlle, että otamme kiintiöpakolaisia vastaan ja sitten emme pysty siihen, koska heille ei löydy kunnissa paikkaa. Tämä ei ole mikään uusi velvollisuus, vaan tämä on kyse siitä, että jos velvoitettaisiin kuntia ottamaan kiintiöpakolaisia vastaan, niin se on tasausasia ja todellakaan ei ole mikään uusi velvoite. No, tällä hetkellä on noin 30 kiireellistä sijoitusta tarvitsevaa pakolaista, jotka Suomi on sitoutunut sijoittamaan, mutta kunnat eivät näitä ihmisiä halua. Miten tämä asia ratkaistaan? Me olemme vedonneet kerta toisensa jälkeen ja toivon mukaan joitakin järjestelyjä nyt löytyy. Nyt on muutamalle henkilölle löytynyt ja vuoden loppuun mennessä toivon, että löytyy vielä lopulle.